kellomies Mika Lyly, joka tiukalla silmällä hoitaa kellottamisen. Ja muistutetaan, että tuloksethan löytyvät myöskin sitten Chilifestien applikaatiosta. Onko kellomies valmiina? Päätuomari valmiina? Competitors ready? Kaikki kunnossa? Maito. Eikö maitoon saa koskea? Tuomari käy täällä vielä keskustelua. Mikä maidon rooli? Saako siihen koskea? Tästä vähän epäselvyyttä. Mutta yletuomari saa päättää. Annetaan juoda maitoa. Okei, eli maitoa saa välillä juoda. During the competition you may drink some milk if you feel like it. Ja muistutetaan vielä, että siivet pitää syödä erittäin siististi. Ne pitää kaluta puhtaaksi. You have to eat the whole wing and don't leave any meat. The main coach, main referee might give you some extra time or penalties if you don't eat proper way. Eli mikäli siipiä ei syödä ihan kunnolla loppuun asti, niin siitä saattaa tulla sitten varoituksia, taikka sitten lisätään aikaa taikka muuta. Mutta jos kaikki on valmiita, kaikki on valmista. 1, 2, 3, antaa mennä, let's go! Aika siis 12 minuuttia ja 50 siipeä on siihen katettu. Eli kun jos ensimmäinen saa alle 12 minuuttiin putsattua koko lautasen tyhjäksi, niin kaikki vielä jatkavat siitä sitten kilpailua eteenpäin. Kilpailemassa siis täältä yleisöstä teistä katsottuna oikealta vasemmalle Tuomo Vehnilä, Jani Niemelä, Antti Lepistö, Tommi Halme, Lars Corvinius Olesen, Cesar Nunes ja Apukokki Jussi. – 12 minuuttia saattaa tuntua pitkältä ajalta, mutta pitää muistaa, että 50 siipeä on aika paljon kaiken kaikkiaan. Että siinä joutuu minuutissa hakkaamaan aika hyvän määrän kaiken kaikkiaan. Toistaiseksi kyllä hyvältä näyttää. Ja tahdikkaasti kisa etenee eteenpäin. Kastikkeen tulisuus ei kyllä näitä veijareita häiritse eikä haittaa. Jussi! Hyvin erilaisia taktiikoita, tekniikoita näyttää olevan eri kilpailijoilla. Sitten maidon suhteen täällä on avattu maitotölkkejä kyllä, mutta onko niistä juotu vielä toistaiseksi mitään? Sitä ei ainakaan kuluttaja ole toistaiseksi huomannut. Mutta kyllä täällä selkeästi näkee, että kokenutta kaartia on kaiken kaikkiaan tuttuja siipikisailijoita täällä Vino Pino. On niin hyvä kastike. Se on niin hyvä kastike, että sitä voi vaikka hörppiä. Mutta tietysti Apukokki Jussin tapauksessa niin kello ei tietenkään tykkää tästä nautiskelevasta tyylistä. 3 minuuttia tulee kohta puoliin täyteen. Sehän tarkoittaa sitä, että 1/4 kilpailuajasta on takana kohta puoliin. Ja aika täydeltä näyttävät vielä tarjottimet kaiken kaikkiaan, mutta yleensähän loppukiri se lähtee siellä noin 8 minuutin kohdalla. Ja tekniikka on tärkeä myös tässä kilpailussa.
siivet pitää syödä siististi, tai muuten tulee rangaistuksia. Vähennetään tuloksia tai lisätään sitten aikaa. Ylituomarina siipiveikolta siis ammattilaisen ottein Pekka Yli-Houhala, joka kyllä ei ole ihan ensimmäistä kertaa pappia kyydissä. Eli hänen sanansa on laki, se on ihan päivänselvä juttu. Ja mikäli lisärangaistuksia tulee, niin niistä hän ei saa valittaa. This year, the Hot Wings Challenge is more international than ever. We have also competitors from Denmark and Peru. So this year, Siipiveikot Hot Wings Challenge goes international. Ja Jani Niemelä hörppää vähän maitoa ja valkkailee sieltä nyt sitten seuraavaa siipeä. Ja taas sitten mennään. Siinä ei kauan nokka tuhissut siinä siivessä. Hyvin mielenkiintoista katsoa. Nyt siellä tehtiin ihan selkeästi tommonen etsintä. Jani katsoi, että tuosta lähtee nopeasti. Jätetäänkö siellä nyt sitten näitä vaikeampia tapauksia sitten tuonne kisan loppupuolelle? Vähän Tuomo Veinilällä nenän iskuttaa, mutta ei mitään muuta, seuraavaan siipeen vaan käsiksi. 5 minuuttia. Kilpailun puoliväli lähestyy. Hyvä meininki. Jussilla on hyvän näköinen ote. Kylläkään ei hirveän tuloslähtöinen, mutta hyviä siipiä viimeisen päälle. Näyttää maistuvan. Siellä on osunut taas viimeisen päälle kyllä kohilleen maustaminen. Lars Ulesenillä ihan selkeästi tuollainen ammattilaisen otte, että hän tietää, että syöntikisoissa niin monesti kilpailijat tolleen vähän tasajalkaa ponnahtelevat, jotta sapuska menee paremmin alas. Veikkaanpa, että sitä tullaan näkemään tänään myös parin tunnin päästä sitten tuolla takonsyöntikilpailussa, jossa voittaja tulee syömään 10 minuuttiin suunnilleen reilut 2 kiloa, noin 2,5 kiloa voi parhaimmillaan jopa mennä takoja. Mutta takot sitten vasta myöhemmin kello 15 jälkeen. Nyt sitten Siipiveikot Hot Wings Challenge meillä meneillään. 7 kilpailijaa naputti, jos Jussikin tarttuu pulloon. Ja siitä vähän maitoa perään. Täytyy sanoa, että meidän tanskalainen kilpailija Lars Ulesen erittäin hyvän näköistä on hänen toimintansa, tekee tarkkaa työtä. Mutta kysymys kuuluu, tekeekö jopa liiankin tarkkaa, meneekö aikaa kenties vähän hukkaan siinä, että putsaa oikein viimeisen päälle nuo siipipalat. Huomattavasti siistimpää jälkeä, mutta mikäli syö niin siististi siiven, että se kelpaa ylituomari Yli-Houhalalle, niin silloin se kelpaa myöskin meille. Ja pohjaa alkaa näkymään enemmän jo täällä Tuomo Vehnilän loorassa. Täällä on kyllä kova nelikko on täällä reunassa. Vehnilä, Niemelä, Lepistö, Halme. Vaikea mennä sanomaan, että mitkä ovat erot tässä vaiheessa. 12 minuuttia on siis maksimiaika, joka kilpailuun käytetään, mikäli kilpailijat eivät saa 12 minuuttiin puhottua koko tarjotinta alas ja 50 siipeä, niin sen jälkeen otetaan tulos. Ylikellottaja Lyly, mitä kertoo meille? 8 tulee kohta täyteen. 2/3 on takana. 8 minutes, ladies and gentlemen. We have 4 minutes to go.
maitopurkit auki meidän ulkomaalaisvahvistuksilla. Lars ja Cesars maidot vielä kiinni. Cesar needs some more paper. Siistimies on siistimies, sanotaan. Ja ylituomari myöskin tuo vielä sitten käsien puhdistamiseen pyyhkeitä jo tässä vaiheessa ja lisää paperia myöskin, jotta homma jatkuu siistinä. Ja mikäli teillä täällä omia sankareita ja suosikkeja lavalta löytyy, niin pieniä kannustushuoltoja ja taputuksia aina johonkin väliin voisi kyllä antaa. Sillä on aika iso merkitys, että sieltä tukea tulee. Vauhtia Antti! Hirvein näköistä! Ja kello näyttää meille 9,5 minuuttia, 2,5 minuuttia enää jäljellä, 2.5 minutes to go, ladies and gentlemen. Nyt tarvitaan loppukirja, Jussi sä oot vähän jäljessä, hei. Just a bit more than 2 minutes to go. Tuleeko käymään kenties niin, että 50 ei yksikään kilpailija saa upotettua? Se on siinä ja siinä. Katsotaanpa, kyllä täällä aika paljon on lautasilla vielä tavaraa kaiken kaikkiaan. Lavalla siis 7 kilpailijaa. Täältä yleisesti katsottuna oikealta laidasta Tuomo Vehnilä, Jani Niemelä, Antti Lepistö, Tommi Halme, Lars Ullesen, Cesar Nunes, Avukokki Jussi. On loppukirin paikka alle 2 minuuttia. Saavutetaanko 50? Täällähän povattiin ennakkoon kovempiakin tuloksia, että 50 saadaan kyllä 12 minuuttiin tuhottua, mutta nyt ollaan ihan siinä tilanteessa. Tuomo Vehnilä täällä kiristää tahtia pöydän päässä. Miten siihen vastaa Jani Niemelä? Viimeinen minuutti on käynnissä. Just under 1 minute to go. Nyt loppukirja, nimittäin nyt me puhutaan todella pienistä eroista. 50 ei tule uppoamaan kyllä tässä kisassa. Se näyttää hyvin pitkälti siltä, mutta erot ovat pienet. Tuomo Vehnilällä kyllä erittäin vahvaa työskentelyä, mutta kyllä tässä käynän päässä tämä kolmikko tulee ratkaisemaan. 25 sekuntia. 20 seconds, 20. Ja 15. 10 sekuntia. Vielä ehtii. 5 sekuntia. 4, 3, 2, 1. Stop! Kädet ylös, hands up! Ja isot aplodit ja sitten alkaa tämä varsinainen jännitysnäytelmä. Sitten lähdetäänpäs katsomaan. Sieltä toisesta päästä ylituomari Pekka Houhala laittaa laskentakäsineet käteen. Ja Avukokki Jussille otetaan ensimmäisenä sieltä tulos. Ja ylituomari myöskin tarkistaa tuon 16. Tarkistaa myöskin työn jäljen, että kuinka hyvin ja reippaasti on syöty siistiksi. 20. Seuraavaksi Tanskan Lars Corvinius Olesen.
25 and takes the lead. 25. Tanskan poika johtoon. Olesen 25. Nunes 20. Apukokki Jussi 16. Ja seuraavana Tommi Halme 15. ...45 Antti Lepistö. 45. Sitten Jani Niemelälle tulos. Nyt alkaa kiristyä. Jännityksellä odotamme. 38. So, Antti Lepistö, 45, Antti Lepistöllä 45 ja nyt nähdään ratkaisu Tuomo Vehnilälle tulos täältä. Ylittääkö se 45 vai jääkö samaan tai alle? Tuomo Vehnilä 42 ja näin ollen Antti